kuinka paljon ihmiset jaksaa syödä. Siitä me otetaan tällä videolla selvää. Nimittäin tämä on tämän kanavan ensimmäinen syömishaaste. Nyt me joudutaan valitettavasti tekemään tämä video tässä niin kuin meidän saarekkeen luona, koska meillä ei vielä saapunut ruokapöytää tänne uuteen asuntoon, joten mulla on takamukseni alla niin kuin tyynykin vielä, koska jos ei olisi, niin mä häviäisin tämän saarekkeen taakse. Pieni mies kun olen. En ole kauaa. Eli selvitetään, kuinka monta kiosaa mä jaksan syödä. You ready? Maailmanennätys on Joey Chestnutin syömät 384 kappaletta. Ja hän söi ne 10 minuutissa. Muista jättää tykkäys videolle, jos sä oot syönyt joskus. Kitchen Joy jälleen kaupallisena yhteistyökumppanina tällä videolla on heittänyt nyytit pöytää. Nimittäin 2 erilaista kiosaa. Teriyaki ja sesami kiosat löytyy kaupoista. Paljon mä jaksaisin? 20. Mitä veikkaa? Kyllä sä jaksat syödä 40. 40? Oho. Miettii, että ne on kuitenkin sellaisia niinku sushin kokoisia about. Mutta ne ei ole varmaan niin täyttäviä. 40 kappaletta, eli me tarvitaan ainakin 4 kuutioa. Ehkä me otetaan muutama varalle. Vaikka oli itselle tuntematon kauppa, niin aika nopeasti sitä löytää halvomansa. Suuntas vaan pakasteosastolle. Sieltä löytyy 2 uutuutta. Molemmat näistä vaihtoehdoista on lihattomia, joka sopii täydellisesti tähän kuukauteen, koska vietän lihatonta lokakuuta. Okei, ehkä tää riittää alkuun. Nyt meillä on kiosa. Ja sitä on kunnolla. Joka kuutiossa on oma kastikkeensa ja sen voi laittaa lämpimään veteen muutamaksi minuutiksi sulamaan. Kiosat itsessään lämmitellään laittamalla kuution noin 3 ruokalusikkaa vettä ja mikroon noin 3-4 minuutiksi. Tai jos suosii näissä kiosaissa semmoista rapeata pintaa, niin näitä voi myös höyryttää ja paistaa pannulle. Tässä on mun nyytit. Tämän ruokahaasteen ohessa mä vastaan teidän lähettämiin kysymyksiin. Sekä tässä on vielä oikein semmonen polttava lisähaaste. Koska me tehdään YouTube-videoita, niin totta kai tässä on chili-haaste mukana. Tää homma ei ole muuttunut mihinkään vuodesta 2014. Joka 10. kiosa. Mä tuun dippaamaan sen tähän. Carolina Reaper chili-kastikkeeseen. Tässä kastikkeessa on Scoville'ja 1,4-2,2 miljoonaa. Ainakin mä tuun kuolemaan tyytyväisenä, vatsa täynnä. Testamentti on tehty, tykkäykset on jätetty ja kanava on varsinkin tilattu, eikö ookki? Let's dig in! Man needs some chopsticks! Kastikkeena löytyy spicy sesami kastike, teriyaki kastike ja sit tuo Carolina Reaper chili kastike. Oikeastaan ihan ensimmäisenä mä vähän testaan tota ihan niinku puikon päähän. Oh shit! Se on. Se on sitä itteä. Sitten lähdetään syömään. Tätä mä oon oottanut. Mä en oo tänään syönyt mitään muuta kuin aamupalan, niin dippaillaan vähän tonne sesamikastikkeeseen. On epäkohteellista puhua ruokasuussa. Siksi en puhu. Tästä mä kuulkaa lähden näitä vaan popsimaan. Nyt testaillaan vähän teriyaki-kastiketta. Onpa ihanan tämmöstä paksua teriyaki-kastiketta. Oh my! Milloin lisää alkoon kokkikoulua? Se on hyvin teemaan sopiva kysymys. Tälleen kun ollaan niinku keittiössä ja ruoan äärellä, niin kokkikoulu on semmonen sisältöidea, että niinku niitä on hauska tehdä. Mitä mä kokkaisin ensi kerralla? Oletko ikinä kieltäytynyt mistään yhteistyöstä? Jos olet, niin miksi? Varmaan niinku kaikista yhteistyötarjouksista, mitä mulle tulee, niin ehkä noin 30% niistä tapahtuu. Mä en nyt tietenkään lähde yrityksiä tai summia mainitsemaan tässä videossa, mutta siis suurin osa, minkä takia yhteistyöstä kieltäytyy, niin se ei vaan sovi mulle. Esimerkkinä, että mä oon jotain tiettyä brändiä, tiettyä tuotetta käyttänyt lähes koko ikäni, niin mä en lähde niin kuin mainostamaan jotain tuotetta, mitä mä en koskaan käyttänyt tai tule käyttämään. Syitä on monia. Myöskin se, että asiakas tarjoisi liian vähän rahaa. Kuulostaa hirveältä, mutta siis oma arvo täytyy myös pitää näissä hommissa. Mut yksi, minkä mä muistan, mikä jäi mieleen, oli tämmönen hilloyhteistyö. Muistan vaan, että tuli yhteistyökyselyä, että haluaisinko mä mainostaa videoilla marjahilloja, mansikkaa, vadelmaa, ja hän oli valmiina lähettämään mulle 5 purkkia hilloa, jotta ne sais videonäkyvyyttä. Ei rahaa, pelkkää hilloa. Et ois varmaan pitänyt tehdä. Mikäs tää on? Gyoza number 6. Ei tunnu vielä missään.
Tämä on samaan aikaan todella iso nautinto, että tekee tämmöisiä videoita, koska mä rakastan ruokaa. Mutta jokainen syöty kiosa, niin mä oon lähempänä tuota. Alkaa pikkuhiljaa jännittelemään toi. Tiesitkö, että sun videosta näytettiin klippi Minecraft-livessä? I know! Let's go! Jos satuitte näkemään tosiaan Minecraft-liven, mä olin kokonaiset runsaat 6 sekuntia siellä livessä. Mutta se oli iso kunnia ja se tapahtui vihdoin. Mä pääsin Minecraft-liveen. Nyt mä voin siis hyvillä mielin ja vatsa kylläisenä elää mun elämää. Ne on hyviä. Ei vielä. Mulla on vielä tässä yksi. Lipataan ihan kunnolla, kun tätä soosia on tässä. Se kellarin sisältö kiinnostaa. Mitä siellä on? Kun mä otetaan ihan kunnolla tuolta. Oh no. Onks tässä hyvä? Onks tää tarpeeksi? Mä en halua vuorata tätä ihan kunnolla, mutta... No katsotaan nyt ensinnäkin, pystytkö mä vastaamaan siihen tätä syödessä. I'm okay. Alkuun. Mä vähän niinku... Oh god, mun kieli. Alkuun mä ajattelin, että se ei oo paha. Mut mä arvasin, kun tää on Carolina Reaper. Et tää vaan jatkuu. Tää on semmonen nousujohtanteinen. Oh shit! Ja se kellarin sisältö. Siitä mä lähinnä tiedä, kun mä en itekään koskaan käynyt siellä. Se mä tiedän, että sinne mennään, mutta sieltä ei tulla ulos. Toisin kuin tää. Tää tulee kyllä ulos. Ja se voi olla, että se tulee kahta kauheampana. Ehkä se helpottaa, jos mä otan jotain muuta. Vähän jotain teriäkiä. Joka kerta, kun mä hengitän ulospäin. Anteeksi. Alkaa olemaan vähän parempi fiilis. Alkaa selviytymään tosta tulisuudesta. Pitää vaan jatkaa syömistä. Onko olemassa jokin videoidea kautta aihe, josta et koskaan tekisi videoita YouTube-kanavallesi? No mä oon sitäkin joskus sanonut, että niinku enempää tulisuushaasteita ei koskaan enää tehdä, mutta tässä sitä taas ollaan. Kyllä, on olemassa. On olemassa varmasti niinku useita aiheita, mitä mä en koskaan tekisi YouTubeen, mutta heti ensimmäisenä mulla tulee mieleen tavallaan kaikki politiikkaan tai uskontoihin liittyvät videoaiheet. Ne on vaan semmosia, että niinku niihin mä haluan itse tehdä sen rajan. Että esimerkiksi mitään poliittisia suuntautumisia mä en halua jakaa, koska mä en halua, että niinku mun näkemykset, mun sanomiset vaikuttaa joidenkin toisten mielipiteisiin kautta suuntautumisiin. Ne on kuitenkin kaikkien henkilökohtaisia ja semmoisilla pysyköön. Mä haluan niihin niinku vaikuttaa. Vaikka näillä näkymin tällainen ruokavaikuttaja saatan ollakin. Herkullista. Tai sitten toisena esimerkkinä just ne uskonnot. Että niistä mä en lähde mitään videoita koskaan tekemään. Näihin mä uskon. Nää on hyviä. Mitä tapahtui Suomessa vuonna 1876? No mistä minä tiedän? Pitäisikö mun nyt yhtäkkiä tietää? Että jos pitää heittää jotain, mitä tapahtui vuonna 1876. Silloin Suomessa oli vierailulla Brasilian keisarikunnan keisari Pedro II, joka kaiversi kiveen oman nimensä Imatran koskella. En mä tiedä, tapahtuuko muuta merkittävää silloin. Tai ihan siis tämmöstä niinku yleissivistävää tietoa. Kaikkien pitäisi tietää nää. Varsinkin tapahtumat noin 150 vuoden takaa. Niin ne löytyy jokaisen korvan takaa tuolta. Eikö niin? Totta kai. Nyt niinku tässä vaiheessa mä alan tuntemaan, että kyllä mä jotain on syönyt. Pitäisikö tää oikein vuorata kunnolla? Oh no. Miten, miksi mulla tulee nyt jo tämmönen vähän hikkamainen? En mä vielä syönyt tätä. Ei muuta kuin 20. kiosa. Miksi? Erittäin hyvä kysymys. Saatan kyllä sitä itseltäni.
Tää on ihan aiheeseen sopiva. Mulla on pakko vetää heti toinen perään, koska... Mä haluan tän maun, mä haluan... Tulisuus. Ei, mä vihaan tätä, kun tulee hikka. En mä tiedä miksi. Kuka kysyy? Just sen takia, että me uteliaana ihmisenä päästäis miettimään sitä asiaa pidemmälle ja ehkä löytää ratkaisuja, syitä, koska ilman sitä miksi kysymystä kaikki on siellä turhaa. Tää on petollista tää. Se ei sauttanut mitään, vaikka mä söin tästä yhden. Pitää jalat maassa. Pakko näitä vaan vetää. Okei. Nyt alkaa helpottaa. Hyvää sisältöä. Siis onhan nää nyt vähentynyt tässä lautasella, mutta edelleen tuntuu siltä, että niinku näitä on vaan liikaa. Tässä huomaa, mä en ole niinku hirveän suuren ruokahalun omaava ihminen. En ole kilpasyömäni, enkä varsinkaan maailmanennätystä havitteleva. Vajaata 400 kiosaa syövä tyyppi. Mä oon syönyt reilu 20 ja mä oon nyt olemme pikkuhiljaa täynnä. Mikä on nälän tunne? Mistä tietää, että on nälkä? En mä tiedä. Mä en oo ite ainakaan hetkeen tuntenut sitä. Puolessa välin lautasta. Silloin kun sulla on nälkä, sulla on nälkä. Silloin kun sä olet kylläinen, niin pitäis varmaan lopettaa syöminen. Mut unohdetaan se jälkimmäinen. Siis siinä on kans varmasti aika pätevä syy sille, minkä takia esim. Kiosojen maailmanennätysyritys vetää niin nopeasti. 10 minuuttia. Koska vatsasta viesti tuonne aivoihin, että on kylläinen, siinä kestää. Siinä menee varmaan parikymmentä minuuttia. Sitten jos saattaa yhteystökkiä olla jotakin bugeja, jotain pikku viivettä, kova pingi tai jotain, niin... Luna, tuutko jeesaamaan mua vähän syönnissä? Tuutko kato ruoka-avuksi tähän? Maistuisiko muutama nyytti? Mä veikkaan, että ei ole niin hyviä kuin sun omat taksut. Niin. Bye bye! Pitää ainakin 30 saada. Vai pitääkö? Nyt kun mä tuolta katon, niin... Onko sulla liittymäasiat kunnossa? Mä uskon, että mulla on ihan hyvin noi liittymäasiat kunnossa. Tai sillä, että mä uskon, että mä hallitsen liittymisen. Tosi moni ihminen ei sitä osaa. Tai ainakin mua itseä rasauttaa se liikenteessä hyvin paljon. Jos liittymästä tullaan moottoritielle, niin mikä hemmetti se kaista on? Se on kiihdytyskaista. Kiihyttäkää siihen nopeuteen, mitä siellä moottoritiellä on nopeus. Se on sitä varten. Ei sitä, että sitä körötellään 40 siinä ja tehdään vaaratilanne, kun liitytään sinne. Laitetaan vilkku päälle ja odotetaan oikein, mihinkä väliin voi mennä. Ei mulla ihan hyvä tämän liittymäasiat, ne on kunnossa. Vai tarkoitatko sä puhelinliittymää? Ei vaan puhua ruokasuussa. Ei voi. Sitä sä oot koko video ajatellut. Ei voi. Mä en ole kertaakaan puhunut ruokasuussa. Kyllä tänne on tullut tavaraa. Check this out. Saako yhteiskuvan? Ilman muuta. Lisää itses tuo. Nyt ette pelkästään saanut yhteiskuvaa, vaan oltiin syömässä yhdessä. Onko se 30? What have I done? Oletko ikinä katsonut YouTuben aloittamista? Ja jos olet, niin milloin ja miksi? Oh my god. Ei vaan pysty vastaamaan nyt.
Antakaa mun kärsiä tää eka. Tuo oikeesti kyllä. Tulisin chilikastikä, mitä mä oon koskaan syönyt. Epätoivo. Nyt tahdonvoimalla vaan. Ruoka alas. Pääasiassa siis mä en oo katunut. Niin kuin, tässä on tapahtunut enemmän hyvää kuin huonoa. No itse julkisuudesta ja julkisuuden aiheuttamista paineista kautta taakoista mä oon ennenkin puhunut, mutta siis on niitä hetkiä, kun tapahtuu jotain, jonka myötä mä alan ajattelemaan sitä, että oi kumpa mä en olisi aloittanut tätä. Niitä tulee niitä hetkiä. Tarkoitan julkisuuden taakkana sitä, kun yksityisyyttä rikotaan ja sitä häiritään. Että tietysti se on niinku ok, jos esim. Me just törmätään kadulla ja voidaan jutella ja sillä niinku kohdata niinku ihminen ihmisenä. Mutta sitten kun se, mitä mä tarkoitan siellä yksityisyyden rikkomisella, niin aletaan ottamaan jossain esim. Salakuvia. Tai sitten tullaan niinku ihan kotiovelle asti pimputtelemaan ovikelloa ja häiritsemään kotirauhaa ja kaikkea tämmöstä, niin ei. No on tommosia asioita, että niinku, ei, mä en hyväksy sitä. Varsinkaan kotiovelle tuloa. Et kunnioittakaa ihmisiä niinku ihmisiä. Kiitos. Niin kuin kaikille, koti on yleensä semmoinen niin kuin turvapaikka. Ainoa paikka, missä tavallaan mä saan olla irti julkisuudesta, siitä maailmasta. Täällä mä voin vaan olla. Et kenelläkään tuntemattomalla ei ole asiaa toisen kotiin. Mä en nyt oikein halunnut lopettaa tätä videoa tälleen negatiiviseen sävyyn, mutta kysyttiin niitä huonoja puolia. Mitkä on asioita, mistä mä en pidä? Ja mitkä saa mut ehkä katumaan urani aloittamista? Et mä painotan vielä sitä, että niin kuin on tässä hyvääkin. Nyt on hyvä fiilis. Tai no ei niin hyvä fiilis. Hyvää ruokaa, mut liikaa ruokaa. 32 kiosaa myöhemmin. I am done. Mä haluaisin syödä vielä enemmän. Mä haluaisin pystyä parempaan. Mut sitten mun keho ei vaan pysty. Nyt vaan tuli raja vastaan. Iso kiitos teille videon katsomisesta ja Kitchen Joylle tästä yhteistyöstä. Toi lakko täällä. Mä taidan lähteä ruokalevolle. Jep, nyt mennään.